Lämpimästi tervetuloa tähän Lempeyttä selälle -harjoitukseen. Aloitetaan sieltä koukkuselin makulta. Eli voit käydä koukkuselin makulle sinne alustaa vasten. Tuot polvet, koukku, jalkapohjat lattialle. Ja jalat ehkä lantion leveydelle, lasket kädet siihen alavatsan päälle. Paina vähän leukaa kohti rintaa, että niska on pitkänä. Tunne sun kämmenien lämpö siellä vatsalla. Ja hetken aikaa havainnoit sitä hengitystä. Miten tänään tässä hetkessä hengitys hengittää ja meneekö se sinne vatsalle? Älä vie tietoisesti vatsalle, vaan havainnoi mitä tapahtuu siellä kämmenien alla. Lähteekö siellä nousee kämmenet, vatsa liikkuu vai mitä siellä tapahtuu? Tapahtuuko mitään? Meneekö se hengitys sinne vatsalle asti? Pidät kasvot ihan rentoina. Otsa, posket, leuka, myös hartiat, niin että kyynärpäät saa olla siellä ihan rentona. Ja muista, että nimenmukaisesti tämän harjoituksen nimi on Lempeyttä selälle, niin jos siellä selässä on jotain meneillään, niin tee lempeydellä, rauhallisesti. Yleensä aina se liike on kylläkin hyväksi kuin se, että jos selässä on jotain meneillään, niin sitten ei tehdäkään mitään, niin se voi pahentaa sitä vielä. Eli pientä liikettä kuunnellen sitä omaa kehoa. Ja lähde nyt viemään hengitys sinne vatsalle. Lähde miettimään, että sisähengityksen vatsa nousee ja pullistuu. Ja uloshengityksen vatsa laskee ja rentoutuu. Ja taas sisähengityksen oikein koitat vatsaa nostaa, pullistaa, uloshengityksen laskee, rentouttaa. Se voi aluksi tuntua vaikealta, että menisi eri suuntaan liike ja hengitys, niin sitten keskityt vielä enemmän siihen, että sisähengityksellä nousee ja pullistuu, uloshengityksen laskee ja rentoutuu. Jatka muutamat kerrat siellä, näin oma hengityksen tahti. Kasvot, hartiat pysy rentoina, ettei rupea jännittämään tai pidättämään sieltä hengitystä. Ja tee vielä viimeinen sisähengityksen pullistaa, vatsaa, uloshengityksellä laskee. Ja sen jälkeen voit siirtää kädet vähän enemmän sinne alavatsalle, sinne missä ne suoliluut on. Ja lähdetään tekemään pienet lantiokorin kippaukset. Eli uloshengitykseen vedä napaa sisään ja ylös ja paina alas selkää lattiaa tai sitä sun alustaa vasten. Sisähengityksen rentouttaa. Ja taas uloshengityksen napaa sisään ja ylös, paina alas selkää lattiaa. Sisähengityksiä päästää rennoksi. Silloin sinne voi tulla vähän sitä notkoa alaselälle, mutta älä tietoisesti tee, vaan päästä mikä sun luonnollinen alaselän kaari on, niin sieltä aina sisähengityksellä. Tee vielä muutamat kerrat. Aina uloshengityksen napaa sisään ja alaselkä painaa. Sisähengityksiä päästää rennoksi. Ja tee vielä viimeinen kerta. Yksi viimeinen kerta. Ja sieltä kun sisähengitys päästää rennoksi, niin tuo kädet siihen vartalon vierelle, kämmenet alaspäin. Lähdetään tekemään lantion nostoa. Eli lähde sieltä nyt sisähengityksellä nostaa lantio ylös ja puske sieltä kämmeni vähän lattiasta läpi. Ja sitten rauhallisesti uloshengityksellä taas laskee alas. Taas sisähengityksessä voit vähän tiivistää napaa sisään, nostaa lantio ylös ja vaan sen verran miltä tuntuu. Uloshengityksellä laskee. Eli sä voit myös tehdä vähän progressiivisesti, joka nostolla vähän ylemmäksi, et vaadi heti sieltä ääripään liikettä, vaan vähän lämmittelet sieltä. Kasvot pysyy rentoina, niska pysyy siellä pitkänä. Toistetaan vielä 2 kertaa. Aina sisähengityksellä ylös, uloshengityksellä alas. Ja vielä viimeinen kerta. Sisähengityksellä ylös, uloshengityksellä alas.
Ja kun lantio tulee alas, niin nosta yksitellen polvet siihen vatsan päälle. Apanasana asento. Sä voit olla paikoillaan tai tehdä pientä hellivää hierovaa liikettä alas selälle, eli keinotella siinä. Eli valkkaa. Vähän tunnustellen sitä omaa kehoa. Voi olla, että jos se on selässä jotain meneillä, niin on parempi pysyä ihan paikoilla. Hengitellä siinä muutamat hengitysparit. Ja lähtee täältä laskee yksitellen, eka toinen jalan pohja lattialle, toinen seuraa sieltä mukana. Ja sitten lähde kääntymään siitä kylkimakuulle. Ja kylkimakuulle niin, että polvet on päällekkäin 90 kulmassa. Sääret on siellä suorana. Kädet tulee ristiin sinne sun takaraivolle. Ja katso, että sä et ole tämmöisessä sikiöasennossa selkä pyöreänä, vaan sulla olisi selkä suorana. Voi vähän viedä alimmaista sitä lapaa enemmän sinne eteenpäin, niin se suoristuu ja niska pysyy siellä pitkänä. Lähdetään tästä kiertoihin. Tarkoitus pitää polvet siellä ihan paikoillaan. Eli lähde sisähengitykseen, nostaa päällimmäistä kyynärpäätä, eka kattoo kohti, sitten viemään sinne selän taa. Silloin katse, kasvot osoittaa sinne ylöspäin ja takaraivo lepää siellä sun kämmen kupissa. Ja sieltä ulos hengityksellä palautuu ja taas sisähengityksellä kierrät. Ja voit vähän katsoa, että ne polvet ei lähde siitä liukumaan, että et lähde tekemään lantiosta kiertoa, vaan sieltä selästä. Ja se on pientä, se voi olla pientä liikettä tai se voi olla laajempaa liikettä sun selän mukaan, sun liikkuvuuden mukaan siellä. Kunhan ne polvet pysyy siellä paikoilla. Tehdään vielä 2 kertaa. Kierrät sisähengityksellä. Ulos hengityksellä palautuu. Ja vielä viimeinen kerta sisähengitys. Ulos hengityksellä palautut. Ja sieltä kun palautat lähtöasentoon, niin vapauta kädet ja käänny sieltä koukkuselin makuulle. Tuo kädet vatsan päälle. Anna alaselän laskeutua sinne lattialle ihan rentona. Kuunnele vähän sitä omaa kehoa sieltä, miltä tuntuu, kun on toinen puoli tehty kiertoa. Tuntuuko siellä toinen puoli lämpimämmältä tai pidemmältä tai onko mitään eroavaisuuksia. Kasvot on rentona. Ja sitten lähde kääntymään toiselle kylkimakuulle. Polvet kääntyy sieltä päällekkäin 90 kulmaa. Kädet tulee ristiin sinne takaraivolle. Ja polvet saa olla siinä lonkkien tasolla, sääret on siellä suorana. Ja vie taas vähän sitä alimmaista lapaa enemmän sinne eteen, että sulla on selkä suorana ja sulla on niska pitkänä. Ja sitten täältä lähde sisähengityksellä viemään eka sinne kyynärpäätä kohti, taivasta kohti kattoa ja sitten vasta sinne selän taa. Silloin katse kääntyy sinne ylöspäin ja sitten ulos hengityksellä rauhallisesti palautuu. Eli jatkat siellä näin. Muista, että sun ei tarvitse jännittää, kannatella sieltä niskaa, vaan se olisi siellä kämmen kupissa. Ulos hengityksellä palautuu. Ja se voi olla pienempää liikettä, se voi olla laajempaa liikettä. Voi myös tuntea niitä puolieroja. Kunhan tarkkailet jokaisessa sarjassa, kun teet toistossa siellä, että ne polvet on siellä päällekkäin, että päällimmäinen polvi ei liu siinä toisen polven päällä. Ja tehdään vielä viimeinen kerta tänne. Ja sieltä ulos hengityksellä palautat. Ja lähde kääntymään nyt sieltä vatsamakuun kautta tai vatsamakuulle. Tuu sieltä apanasana asento eli selän pyöristykseen. Eli polvet saa mennä kauemmaksi, kyynärpäät lattialle, otsalattialle tai sit otsa niiden kämmenien päälle. Niin, että vatsa on rentona,
kasvot on rentona. Polvet voi olla vähän kauempana tai polvet voi olla yhdessä. Jos haluat, että sinne enemmän venytystä tulee alas selkään, niin sitten polvet on yhdessä. Ja sitten taas, jos enemmän kaipaat semmoista rentoutta sinne, niin sitten polvet on leveämmällä. Muutamat rauhalliset hengittelyt täällä. Ja lähden nousemaan rauhallisesti konttausasentoon. Linjaa siellä polvi lonkka allekkain. Linjaa ranne olkapää sieltä allekkain. Lähdetään tekemään kissalehmän selkää. Uloshengityksen vedä napaa sisään. Jos sulla olisi häntä, vedä häntää koipien väliin. Pyöristä alaselkä, pyöristä yläselkä. Pää, niska tulee ihan rennoksi ja kädet puskee sieltä lattiasta läpi. Sisähengityksen aloitat, katse nousee. Mieti, että sieltä niskasta yläselästä lähtee taakse taivuttaa sinne alaselkää kohti ja menee selkä taakse taivutukseen notkolla, mutta kyynärpäät pysy suorana. Ja taas vastaavasti uloshengityksen vedä napaa sisään. Aloita pyöristäminen alaselästä, keskiselkä, yläselkä, pää, niska pyöristyy viimetteeksi. Ja taas sisähengityksen aloita katsennostolla. Mutta älä nosta suoraan katsetta, ettei se niska mene mutkalle, vaan riittää, että sinne maton etuosaan ja siitä pikkuhiljaa nikama kerrallaan taakse taivuttaa. Ja taas ulos hengityksellä pyöristyy alaselästä yläselkään niskaa kohti. Sisähengityksellä niskasta lähtee alaselkää kohti pyöristyä. Jos tämä tuntuu, tämä on hyvä liike selälle, mutta jos se tuntuu vähän, niin sit voi pitää myös siellä sisähengityksen vähän vatsa tiiviinä, että vatsalihakset ei ole siellä ihan rentona. Tehdään muutamat kerrat vielä kissalehmän selkä. Ja sieltä seuraavan kerran, kun sulla tulee uloshengitys, pyöristä selkää, peruuta peppu kohti kantapäitä, vie polvet vähän leveämmälle tai jätä yhteen. Laskeudu siitä selän pyöristykseen lapsen lepoasentoon. Muutamat hengittelyt täällä. Muutamat rauhalliset hengittelyt. Ja siellä taustalla näköjään kuuluu, kun vesilinnut hui siellä ja räpyttelee. Vesi loiskuu tuolta takana. Ja jos sä haluat vielä käydä selinmakuulla, niin voit käydä tai sit jatkaa hetken vielä tässä lapsen lepoasennossa. Mutta mä täältä päätän meidän yhteisen harjoituksen. Mä toivon, että tämä harjoitus toi semmoista lempeää liikettä sun selälle ja sun on taas vähän helpompi siellä hengittää eikä ole kipua siellä selässä. Lämmin kiitos, kun olit mukana. Kiitos.